Ja tervetuloa kaikille uuden My Team-jakson pariin, Soraten 25, ja tänään on viimeinen kilpailu kaudelta Season 2, ja Abu Dhabin Grand Prix kyseessä. Toivottavasti saadaan hyvä kilpailu tänään alle, ja kuten me tuosta kalenterista nähdään, niin Contract Renewal on, eli valitettavasti tässä pelissä se bugi on yleensä tai pitänyt korjata jo aikoja sitten, ja se on vissiin korjattukin, mutta se, että Contract Renewal on vaan näissä uusissa Career Mode-saveissä, niin kuin vasta Abu Dhabin jälkeen, ja koska tämähän save tehtiin jo heti ekana päivänä, kun tämä peli tuli julki, niin sen takia se on pysynyt tuossa ennen Abu Dhabia. Mä en tiedä, tuleeko se nyt pysymään ihan aina näin, ja jos tulee, niin onhan se rasittavaa. Pitää miettiä jatkon kannalta, että mikä sitten on oikeasti järkevintä, että ei varmaan nyt tälläkään kertaa season kolmoselle sitten pre-season videota tule, mikä on valitettava asia, mutta eipä siinä oikeastaan mitään maha, että me nyt tänään tullaan vaihtamaan kuljettaja, koska Oscar Piastri se ei tule jatkamaan meille, ja te pääsette näkemään meidän season kolme tallikaverin ja mahdolliset kuljettajamuutokset ja retirementitkin ehkä, että Perez ja Hamiltonhan siellä pitäisi nyt molemmat lopettaa uransa. Viime kilpailu Las Vegasissa päättyi ikävästi, kuten nähdään, niin meillä jälleen kerran posahti moottori. Meillä on nyt tällä kaudella jo 5 kertaa näin käynyt, joka on erittäin ikävää, kun me mennään tältäkin katsomaan, niin varsinkin tämä niin kuin toinen puolisko kaudesta on ollut todella heikko meiltä, että aika monta viimeistä sijaa taikka DNF, niin on se ollut hieman ikävä, mutta muuten niin, Verstappen on voittanut mestaruuden, Perez ja Hamilton taistelee vissiin, no en ole varma taisteleeko enää siitä, jos ne oikeasti nyt molemmat lopettaa tässä, mutta Piastrin statsit tosi hyvät, en ymmärrä minkä takia vaan hän ei sitten ole ajanut niin hyvin, mitä tuo näyttää, mutta tosiaan, meidän uusi tallikaveri, kuka se tulee olemaan, niin te näette sen nyt. Devon Butler on tulee olemaan meidän uusi tallikaveri. Tähän on syynä se, että mä nyt haluan ottaa mahdollisimman halvan ja hyvällä statseilla olevan kuljettajan nyt season kolmoselle, koska että me saadaan vähän tota, koska me tiedetään se jo suoraan, että kun me mennään katsomaan meidän niin kuin sponsorship-juttuja, me ei tulla saamaan tota finish 6 or better, niin me ei saa tota bonusrahaa siitä, niin yritetään nyt ottaa tästä hyvät rahat, jonka kautta sitten voidaan päivittää niin kuin, tai mahdollisimman halpa kuljettaja, jonka takia sitten me voidaan päivittää niin kuin nää spec kolmoselle, minkä takia sitten saadaan täältä paremmat päivitykset näihin, niin olisi totta kai sekin ihan mukava, että päästäisiin noissakin asioissa eteenpäin, mutta tosiaan Devon Butler tulee olemaan meidän season 3 tallikaveri, ainakin toivottavasti tässä nyt ei mitään esteitä tule, eikä tulekaan, ja mennään ihan low riskillä, että ei nyt 3 miljoonaa, niin se ei ole paha, ja Devon Butler on meidän uusi tallikaveri, 88 rating hänkin, niin ei pitäisi olla mikään huono, mutta mennään tästä kohti aika-ajoja, ja, tai oikeastaan ennen aika-ajoja, niin katsotaan mahdolliset tallimuutokset. Yksi mikä vaan yllätti, että oikeasti meillä resource pointsia melkein 7 000, se on aika mukava määrä, mutta messages, täältä ei ole ainakaan mainittu mitään, että retirementtejä olisi tapahtunut, mutta onko tallimuutoksia, niin tästä eteenpäin kun mennään, niin tosiaan Perez siellä on laitettu tommoseen listaan, että sitä on vaihtanut tallia, tai on itse asiassa lopettanut. Hamilton sen sijaan on ihan kirkkaalla värillä, eli eikö Hamilton lopettanutkaan uraansa? Voiko olla oikeasti noin, että Hamilton ei sittenkään lopettanut uraansa, että se oli vaan tuommoinen pränkki. Mutta tässä kun nyt heti katsoo, niin Stroll on Alfa Taurilla, Yuki Tsunoda Red Bullilla, ja siinäpä taisi ollakin. Stroll itse asiassa tuli Aston Martinilta, eli sinne Aston Martinille on tullut uusi kuljettaja, mutta se päästään näkemään vasta aika-ajoissa. Ai että, viimeiset aika-ajot tältä kaudelta, ja on kyllä ollut, no, aikamoinen, no en osaa itse sanoa, kumpi on ollut parempi kaus, meille eka kaus vai toinen kaus, mutta kolmas kaus, niin siitä mä sitä odotan paljon, ja on kyllä niinku paljon, niinku oikeesti silloin pitää jo päästä niinku jatkuviin podiumtaisteluihin mukaan, koska niinku kolme kautta ilman podiumtaistelua silleen jatkuvasti, niin on vähän ikävä, että viime pelissäkinhän meillä niinku, no silloin oli se AI-bugi niin pitkään, niin silloin me vasta päästiin taistelemaan voitoista ja näistä vasta season nelosella. Niin jos nyt päästäisiin season kolmosella, niin olisi aika iso juttu, mutta ensimmäinen sektori me ollaan Sargentiin pikkusen hitaampia, mutta yleensä tuo eka sektori on mulle ollut muutenkin se aina vähän haastavempi, mutta Strolli tosiaan Alfa Taurille ja Yuki Tsunoda vitsi Red Bullille, ja sitten vaan vielä se toinen Aston Martinin kuljettaja, kun saadaan selville, niin kiinnostaa kyllä nähdä, mutta yksi mikä niin, Hamilton ei lopettanutkaan uraansa, että kuitenkin oli juttu, että Hamilton lopettaa, mutta silti se on vaan täällä ajamassa. Et en tiedä miten ihmeessä, miten voi olla tolleen, että onko tässä näköjään tässä pelissä joku tommonen mahdollisuus, että vaikka se sanoo, että se lopettaa uransa, niin se silti ei oo lopettamassa, vai onkohan tuo semmonen, että se
välttämättä jo ensi kaudella sitten lopettaa Hamilton-uransa. En tiedä, mutta katsotaan nyt meidän kuitenkin, minkälainen tämä meidän loppukierros on. Että ei ole ollut mikään paras, sen ainakin voi sanoa suoraan, että aika heikosti ainakin tuo kakkossektorikin näytti menevän, mutta viimeinen ulostulo, niin riittääkö se mihinkään? Se on ihan hyvä ulostulo saatiin siitä, mutta P15, okei, me pelastettiin itsemme tuossa vikasektorin aikana, koska tuossa kakkossektorinkin jälkeen me oltiin sarttiin hitaampia, mutta kuka on toinen Aston Martinin kuljettaja? Päästäkö se me näkemään tästä suoraan, mutta Hamilton siellä on kärjessä. Okei, kyllä se niinku, Hamilton on kuitenkin mukana, että se on niinku yksi ja Tsunoda viidentenä, ja toinen Aston Martinin kuljettaja on Liam Lawson, eli Aston Martin on mukava F2-kuljettajapari, ja he ovat ainakin tosi tasaisia, jos jotain. Mutta Devon Butler pääsee ensimmäisissä aikaa joissain vitsi Q2-stakin läpi, niin, tai Q1-stä läpi, niin se on positiivista nähdä, se on erittäin hyvä nähdä. Okei, paljon ainakin parannettavaa tuohon Q1-seen nähdä, että ykkös- ja kakkossektori pitäisi saada ainakin pikkusen paremmaksi, jos vaan mitenkään, ja heti ainakin eka mutka tuntui jo paljon paremmin menevään kuin mitä aikaisemmin, mutta kierros on vielä pitkä, tästä tätä vähän enemmän tuota sisäkanttaria, meillä on hyvin vielä Butlerin toi ero tossa, ja ollaan kympän hitaampia Butleria ykkössektorin jälkeen, niin okei, me ollaan aika tasaisia ainakin näyttäisi siltä, ja mä toivoisin kyllä oikeasti, että Butler pystyisi suorittamaan tällä autolla vähän enemmän kuin mitä Piastrikin. Totta kai Butler tulee todennäköisesti saamaan hieman paremman auton ensi kaudella kuin mitä Piastri, mutta silti hänen statsit oli kuitenkin aika hyvät, että 8-9, niin onhan se nyt tosi hyvä, mutta en tiedä sitten minkä takia ei suoritusta tullut, mutta kakkossektori, paljonkohan nyt jäähän sitten. Me ollaan aika tasaisia ja 40 jälleen kerran, ja voiko olla taas, että toi meidän suora vauhti on vaan niin huono, mutta koska musta tuntuu taas, että tässä kolmossektorissa me voidaan ottaa toikin aika ehkä hyvällä tuurilla kiinni, mutta katsotaan nyt eka, tosta vähän Apexi menetettiin, mutta ei haittaa. Aikasin vaan kaasulle. Hyvin saatiin siitä ainakin Apexi. Tästä menee tosi pitkäksi jarrutus ja aikaisin kaasulle ja no ihan ok kierros se oli, mutta kyllä me Butlerin jakset taakse jäätit P15. No, tästä on hyvä mennä kauden viimeisen kilpailun pariin. It's the final chapter of the season then here at the spectacular Yas Marina Circuit. It's a race where the pole sitter failed to finish in three of the first four events. A front row start here is by no means a guarantee of victory. So we go into battle once more then as we get underway at the Abu Dhabi Grand Prix. The Yas Marina Circuit is made up of 3.28 miles of track featuring 16 corners with two very long straights. DRS zones going into the heavy braking zones of both turn 5 and turn 7 offer plenty of potential for overtaking. The circuit comes with its fair share of tricky corners, which will certainly test a driver's braking management. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. What a qualifying yesterday for George Russell. He'll start today's race from pole position, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Tsunoda, Leclerc, Sainz, Norris, Joe, Gasly, Albon, Ocon, Butler, Liam Lawson, Fernando Alonso, the Flying Finn, Drugovich, Bottas, Magnussen, Sargeant, Theo Pourchaire, Stroll, and Nyck de Vries. Which of these talented drivers will come out on top today? Anthony Davidson will be sharing his insight alongside me once again today. What should we be looking out for, Ant? Why don't we get things rolling by talking about George Russell? Well, it was a really impressive lap in qualifying to get pole position, but are they going to be able to hold on to the lead into the first corner with so many quick starters around them? I'm also looking forward to seeing the different strategies in play today. Those who are starting on the red mark soft tyre are going to have a little bit more grip early on, but they have to make it count before that degradation starts to set in. Mercedekset ottanut 1-2 sijoitukset, Tsunodaltakin hyvä alku Red Bull-uralleen, ja tästä kun katsoo, niin muutama lähtee haarella Mercedekseltä, Hamilton ja sitten Red Bullilta, Verstappen lähtee softeilta, Sainz myös, Gas lähtee mediumilla, ja meille on pistetty alkuun haarit alle, ja aika mielenkiintoinen on tämä strategia, ja haarelta mediumille olisi toi, mitä meille ehdotetta, mutta me kuulkaa tehdään, että me mennään mediumilta softeille, ihan niin kuin miten
Pierre Gaslykin todennäköisesti tekee, niin kokeillaan tämmöistä strategiaa. Bensaa en uskalla lähteä koskemaan, koska en tiedä yhtään, miten semmoinen tulisi vaikuttamaan. Pistetään ainakin rengaspainet niin pienelle kuin voidaan, nyt kun vielä muistetaan ja laitetaan yhdellä kahdella napautuksella siipi alaspäin, niin että jos se vähän auttaisi meitä suorilla, mutta eiköhän mennä kohti kauden viimeistä kilpailua ja odotan kyllä innolla, että päästään aloittamaan season 3. Ai että päästään tänne ulkopuolelle ykkösmutkaan, niin tämähän on erittäin hyvä ja otetaan nyt vaan hyvä starttiruutu tästä. 0,3. No, se on violetti, se on ihan hyvä, mutta kauden viimeinen kilpailu tavoitteena. No, pisteille olisi aina ihan kiva päästä, mutta 20 kierrosta Abu Dhabissa. Saa nähdä, miten käy. Albonilta ainakin todella heikko startti. Nähdään sitä suoraan. Devon Butler on noussut jo kymmenenneksi ja me päästään sitä Albonin eteen myös. Me yritetään hakea ehkä pientä tuolta. Siellä on kuitenkin sisäpuolella porukka. Yritetään nyt varovasti ainakin, ettei vaan rikota etusiippeä näissä ekoissa mutkissa. Sitä me ei nyt ainakaan haluta tehdä. Ja Liam Lawson meidän edessä myös yksi debutantti tässä kilpailussa. Että tällä kertaa Liam Lawson vitsi Aston Martinille. Että en nyt muista yhtä millä autolla hän ajoi meidän F122-kareerissa ekan kautensa. Että oliko se... Mulle ekana tulee mieleen Alppinen, mutta jotenkin sitten mä välillä vaan mietin, että oliko se sitten loppujen lopuksi Alppinen. Mutta kyllä taas näkee se, että ei toi meidän suoravauhti nyt mikään paras ole. Musta tuntuu, että siellä on porukka vähän enemmänkin keskittynyt tuohon suoravauhtiin, mutta se ei, sitä ei nyt pidä välittää, vaan että päästiin upeasti ainakin haastamaan Alonsoa, että siinä kun kaikki jarruttaa niin aikaisin, kun siinä on kaikki niin lähellä, niin auttaa meitä paljon, mutta kattokaa tää suoravauhti nimenomaan sitten. Me saadaan nyt tuosta pieni imuapu Butlerista ja siitä tulee Lawson sisäpuolelle kolmen rinnan ja nyt sitten varovasti vaan, että ei mitään tapahdu ja upeasti selvitään tuosta tilanteesta. Noustaan 12 ja ollaan tehty hyvää nousua ensimmäisten kierrosten aikana. Näkee ainakin suoraan se, että kun siivet on korkeat, niin vikassa sektorissa me kyllä otetaan aika tosi hyvin kiinni. Että ollaan ihan tässä Butlerin ja Oconin kannoilla ja tää jos jostain niin auttaa kyllä pikkusen meitä tässä tilanteessa. Voidaan ehkä ensi kierroksella lähteä yrittää haastamaan Butleria, mutta katsotaan nyt miten nämä mutkat menee meiltä ylipäätään. Päästään nyt erittäin lähelle Butleria. Tää nyt on hyvä, kun meillä on tuo siipi. Totta kai vähän harmittaa, että hänkin saa tuossa edellä olevista aika monestakin siiven, niin auttaa häntä vähän ja takana oleva Alonsokin niin yli sekunnin päässä on. Että se nyt on hyvä juttu. Katsotaan nyt minkälainen tämä meidän ulostulo on tästä, että voinko lähteä yrittää haastamaan, mutta kyllä musta tämä tuntuu, että vielä vähän liian isot on nämä erot, mutta hyvä alku meillä on ollut tähän kilpailuun, että niin kuin, nyt on positiivista kuitenkin, että pysytään mukana. Että varsinkin viime pelissähän me ei pysytty yleensä AI mukana Abu Dhabissa, niin sehän vaikeutti tosi paljon. Mutta nytkin tämä kolmossektori, niin tämä on se, missä me otetaan AIta tosi hyvin kiinni. Et vaikka nyt tässä suoralla jäähänkin vähän, mutta nämä mutkat, niin näissä varsinkin, niin otetaankin, kattokaa nyt, ihan päästään tuohon kiinni. Ja jos olisi vaan vähän parempi, niin kuin paikka, niin oltaisiin voitu lähteä hakemaan ohitustakin ja nyt meillä menee hieman pitkäksi, mutta ei tapahdu sentään mitään pahempaa ja nyt ollaan kyllä tosi lähellä. Nyt ollaan tosi lähellä, nopein henkilökohtainen kierros siitä myös. Nyt on Butlerilla haastamassa sitten Ocon ja erittäin hyvä nähdä. Erittäin hyvä, pystyköhän oikeasti lähteä haastamaan vitsi pistesijoituksista. Olisi se erittäin hieno, kyllä se siinä on kamppailee aika mukavasti ottaa tuota sisäkanttarikin tästä, mutta me otetaan upea switchbacki siitä. Erittäin upea. Pystytäänkö me hoitamaan vaan tää tilanne loppuun asti? ERS, DRS päälle. Ja upea tuplaohitus siitä. Ai että, nyt vielä sitten vaan kun Butler pääsisi Oconin ohi, niin tämähän olisi erittäin hieno juttu. Ja kyllä pääsee. Erittäin upeata työtä. Erittäin upeata. Piastri ei olisi kyllä tohon pystynyt. Ja just muuten älysin, niin Piastri ei saanut ajopaikkaa. Että hän ei aja edes tulevalla kaudella. Niin se nyt on vähän valitettava asia, mutta ei mahan mitään. Okei, Norrisilla on pientä damagea siivissä, niin sen takia hän on aika hidas ja nyt sitten tuli meiltä vähän isompi koulu häneen, mutta taitaa vaan warningilla selvitä, eikä taida tulla edes sitäkään, mutta tosiaan Norriksella on etusiipirikki, niin sen takia hän oli noin hidas, mutta ainakin silti nopeasti lähestyy meitä, että se niinku puolesta on oma juttunsa, mutta kyllä kiinnostaa nyt nähdä, että millä kierroksella sitten noi softin kuljettajat tulee varikolle. Että miten pitkään me päästään ajamaan mediumilla softeja vastaan. Ai jaa, meidänkin siipi on ottanut vähän damagea. No okei, no nyt kun tuota katsoo, niin kyllä siellä pientä osumaa on näköjään oikea etusiipi saanut, mutta on tää kyllä niin pientä damagea, että ei se kyllä vaikuta meidän ajamiseen. Ainakaan tälleen niin kuin
mitä mä pystyn katsomaan, niin ei tunnu ainakaan vaikuttavaa, että saattaa ehkä jossain mutkissa olla kääntyvyyksi vähän ongelmia, ja ehkä saattaa Zhou tulla edellä karkuun mennä, mutta niinku Haasilla, tai siis Haasilla, kun McLaren on tällä hetkellä muutenkin paljon parempi auto kuin meillä, niin sen takia he voivat vaan mennä karkoon. Oi, lähtee Norris noin kaukaa hakemaan ohitusta. Onneksi me nyt saadaan tästä kuitenkin vielä parempi linja näin, mutta on kyllä nyt todella lähellä. En ihan uskonut noin kaukaa lähtisi kuitenkaan hakemaan, ja annetaan nyt Butlerille se imuapu, mutta ei Norris kyllä lähesty sen verran nopeata, että ei pystytä se enempää antamaan, ja nyt meni jarrutus kyllä sen verran pitkäksi, ja milloin noi softit alkaa jo niinku ei toimimaan? Luulisi, että nämä mediumit kuitenkin olisi paremmat jo tässä vaiheessa kilpailua. Ainakin ekat kuljettaja menee varikolle, ja se on toinen Red Bulleista ja toinen Mersuista. Verstappen ja Hamilton menivät varikolle, ja Butler ei vielä mennyt. Sen sijaan vaikka Norris meni, niin Butler ei vielä mennyt, ja me saamme tästä nyt mukavasti Verstappenista DRS, vaikka se ei nyt todellisesti paljon tule meitä auttamaan missään tilanteessa, mutta niinku kuitenkin vähän nopeutta tuolla suoralla lisää, niin ei yhtään pistä pahitteeksi. Joo, Butler on nyt varikolla. Me ollaan neljäntenä, mutta mekin kyllä tullaan tällä kierroksella hakemaan soft alle ja sillä sitten loppuun asti, mutta mitikään vaikka tässä vaiheessa punainen lippu. Ai että, olisi muuten iso, kun me päästäisiin hakemaan niinku sen kautta se ilmanen stoppi tai niinku turva-autokin, niin no... No se me päästäisi ehkä tuohon toisen McLarenin eteen, ei se nyt se turva-auto ei välttämättä niin paljon vaikuttaisi, mutta ihan hyvä tilanne meillä on tällä hetkellä. Kyllä tänään niinku pistet on mahdollisia. No niin, nyt on meidän aika sitten käydä varikolla hakemassa uudet softit tähän kilpailun loppuun asti, ja kyllä innolla odotan sitä hetkeä, että päästä niillä sitten ajamaan, koska oikeasti vauhtiero, se voi olla aika mukavakin, kun oikeasti miettii. Siellä nyt ainakin Butler on menossa kolmanneksi viikossa mutkassa, että hänen eteen nyt ainakin pitäisi päästä. Hän taistelee siellä, taitaa olla Lando Norrista vastaan tälläkin hetkellä, niin katsotaan nyt, miten tässä käy. Meidän kanssa Stroll on tullut varikolle, ja kyllä tämä näyttää aika hyvältä tämä meidän tilanne, kunhan tämä nyt ulostulo saadaan tästä onnistumaan, vaan varovainen pitää olla, mutta Norris pääsee ainakin meidän eteen. Butlerkin just. No, ollaan tässä kuitenkin lähellä, niin hyvä juttu, ja saadaan DRS softeilla myös, niin on tämä tilanne meille aika mukavan näköinen tällä hetkellä. Nyt on kyllä Butler sen verran lähellä Norrista, että nyt sen ohituksen on kyllä tapahduttava, ja mekin saadaan tuosta onneksi tuo imuapu, niin me ei kyllä tässä vaiheessa vielä päästä ohi, mutta seuraavalla suoralla sitten voidaan yrittää, mutta katsotaan nyt, mitä tossa käy. He ottaa ainakin pientä osumaa, siinä menneevät rintarinnan ja näin, mutta Butler saa sisäpuolen. Me saadaan tästä ihan hyvä ulostulo. Norris saa siiven valitettavasti, ja me saadaan myös, mutta me haastetaan jälleen kerran, tuleeko tupla-ahituksen kautta. Upeasti, kun se parempi pito näillä softeilla on, niin pystyy hakemaan tolleen ulkopuolelta. Ja upea ohitus taas jälleen kerran molemmista kuljettajista. Erittäin upea. Nyt on sitten kyllä Butlerilla hyvä tilaisuus ottaa toi Norris tosta, koska Norris ei saa siipeä. Butler saa siiven, on siellä jo rintarinnan. Tää on vaan hyvä juttu. Tää nyt on hyvä juttu. Nyt toivottavasti vaan saisi sen ohituksen onnistumaankin, niin oltais molemmat Ratska Racingit pisteellä. Ja sehän oiskin siisti saa tämän kauden loppu vielä. Miten heikko tämä loppukausi on muuten ollut. Ja nyt tälleen niin kuin viimeisen kilpailun, jos molemmat Ratska Racingin autot saisi pisteitä, niin oishan se nyt aivan upea lopetus tälle kaudelle. Mutta siellä Norris edelleen pystyy haastamaan kuitenkin, että hän saa sen DRS:n tälle toiselle suoralle, niin se auttaa paljon. Ja heidän välinen kamppailu, niin nyt tuo ero meidänkin välillä kasvaa heihin, niin se on ihan mukava. Edellä oleva Gasly sitten 8 sekunnin päässä meistä, niin sitä ei kyllä enää ajamalla kiinni oteta. Butler pääsee taas haastamaan siinä, saa tällä kertaa ulkopuolen, se voi muuten olla jopa parempi tossa tilaisuudessa. Katsotaan nyt heidän välinen kamppailu, siinä Butler on kuitenkin jo nyt edellä. Norris saa vaan sen siiven jälleen kerran ja pääsee haastamaan. Tuo on paha, tää on paha tää tupla siipialue. Joo, Norris pysyy kuitenkin vielä edellä. Butler nyt sitä niinku taistelee. 3 pistettä, se ei tee meille mitään, se ei muuta meille tilannetta yhtään missään mitään, mutta niin kuin silti tiimille pisteitä ja näin, niin olisi hieno. Hei, Butler muuten vihdoin pääsi Norriksen ohi. Nyt heidän välillä on 80 eroa, että nyt kun hän saisi eroa häneen, niin
olisi erittäin hyvä. Että kyllä nyt niin kuin 80, no se on aika hyvä, että se niin kuin, en usko, että Norris nyt välttämättä ihan heittämällä suoralla kuitenkaan ohi tulee, mutta niin kuin, hyvä tilanne siellä. Nyt on molemmat ratskareisingit pisteellä ja se, se on aika lähellä sitä, että voisi tapahtua se hieno asia, että molemmat ottaisi pisteitä. Tässä on vielä totta kai 2,5 kierrosta matkaa maali. Me ollaan nähty esimerkiksi Las Vegasissa, että tokavikalla kierroksellakin pystyy vielä moottori pamahtamaan, niin katsotaan nyt ihan loppuasti kuitenkin, miten tässä käy. Underbody on ottanut damagea tässä kilpailussa meillä, mutta se ei näytä menoa haittaava. Meillä on yksi kierros enää matkaa maalia, se meinaa myös sitä, että se season 2 on kohta ajettu ja viimeinen kierros tällä nykyisellä laiverilla, että onhan tää laiveri omalla tavallaan aika, no siis mä tykkään tosi paljon, on tää mun mielestä aika hienon näköinen, mutta näin, mutta kyllä niinku odotan innolla myös, koska season 3 juttuja, koska siitä se hauskuus vasta lähtee. Sitten kun me saadaan vielä ne facilities-jutut onnistumaan päivitettyä ja tällä ja saadaan ne uudet aerodynamiikka, chassis, powertrain, kaikki ne päivitykset autoon, niin päästään kamppailemaan oikeasti isoista sijoituksista, isoista pisteistä, voitoista, näistä ja tälle. Mutta Max Verstappen voittaa kilpailun. Voitti mestaruuden jo Brasiliassa ja nyt sitten ottaa vielä kauden loppu yhden voiton. Ja onhan tää ollut ihan niinku Max Verstappenin kausi oli varsinkin alkukausi. Että se oli ihan käsittämätöntä, miten hyvin hän ajoi ne ekat kilpailut. Oliko siellä 6 vai 7 voittoa tuli putkeen, niin se auttoi häntä siihen mestaruuteen. Mutta meille muutamat mutkat ja sitten voidaan sanoa hyvästi season 2:lle ja päästään eteenpäin tässäkin tarinassa, mutta katsotaan nyt vielä kuitenkin, miten tässä käy. 2 viimeistä mutkaa. Me ollaan pääsemässä pisteelle. 2 pistettä meille, Raatikaiselle, ja 1 piste näyttää tulevan myös Butlerille, ja Butler ottaa heti debyyttikilpailussa pisteitä. Siis tohon kun Piastri olisi pystynyt, mutta Butler tekee sen heti ekana. Niinku, wow. Oli hyvä hankinta. Me ollaan samalla myös Driver of the Day. Tää on erittäin hienoa nähdä. No, kilpailun lopuksi tulokset on tässä. Pisteille pääsee Verstappen, Hamilton, Sainz, Tsunoda, Russell, Leclerc, Chu, Gasly, Raatikainen ja Butleri. Me otettiin hyvät pistet Ratska Racingille, vaikka niillä nyt ei näillä pisteillä enää varmasti tehtykään mitään, niin onhan se ihan kiva. Tsunodalta myös ensimmäinen kilpailu Red Bullilla ihan hyvä. Saa myös nopeimman kierroksen. Ja se oli ihan hienoa nähdä. Loppukaus muuten, niin Liam Lawsonilta vähän heikompi kilpailu näköjään joutunut keskeyttämään. Itse asiassa ei ole keskeyttänyt, vaan on käynyt toisen kerran varikolla, jonka takia tippunut viimeiseksi. Niin kuin tallia vaihtaneita, Lawson viimeinen, Strolli Alfa Taurille 17 ja Butler 10. Niin ihan mielenkiintoista on. Lopulliset standingit sitten näyttää tältä. Hamilton ottaa sen kakkosijoituksen vaan, koska Perez ei osallistunut viimeisen kilpailuun, joten siitä ei ihan vielä ihmettelen sitä, että miten Hamilton on mukaan lopettanut uransa, vaikka selvästi nähtiin siinä yhdessä jaksossa, että siellä tuli viesti, että Hamilton lopettaisi uransa tähän kauteen, mutta en tiedä, me ollaan siellä 13, 41 pistettä ja se on ihan hyvä määrä ja ne oli muuten Tsunodalle myös kauden ensimmäiset pistet, joten ihan hienoa nähdä ja näin ollen 3 kuljettajaa, 4 kuljettajaa, jotka ei pisteitä saanut ja Butlerkin nousee Piastri eteen, niin se on ihan kiva nähdä ja me jäähän 10 pisteen päässä Haasista valitettavasti ja meidän tehtävästä 44 pistettä, niin se nyt on vielä huonompi homma, mutta tästä on sitten erittäin mielenkiintoista aloittaa season 3. Miten season 3:lla käy, päästäkö taistelemaan mestaruudesta? Toivottavasti, mutta jos teitä kiinnostaa se, niin tykätkää videosta, tilatkaa kanava, kommentoikaa mitä ikinä haluattekaan ja me näkylään season 3 seuraava season 3:lla seuraavan videon parissa. Se oli Raatinen 25. Heipä hei!